Eikä mulla ole vieläkään mitään. Okei. Okay. Struktures, arkku. 3 lankkua, selvä. Tehdään tänne arkku. Ainakin toistaiseksi. Hop. Nyt oletan, tai lähden siitä olettamuksesta, että... Aha, nyt tuli ilmeisesti aamu, selvä. Vähän nälkä, syöpää varmuudeksi. Noin. Ja sitten... Rockpotti olisi aika kätevä. Me tarvitsen paljon enemmän kiveä. Joo, tarvii enemmän. Yhden kiveen enemmän ainakin. Joo, mutta mä en kyllä tiedä, onko täällä ruokaa, mutta mä lähden taas siitä olettamuksesta, että onhan täällä muutakin kuin näitä banaaneita. Tosin, se backpack olisi ihan kätevä. Sanoisin. Pitäisikö se kipaasta? Mä en hakkee sen. Minkä takia mä vois hakkee sitä? Eli ainoa mitä täällä ei ole, niin on ruohoa ja that's unfortunate, mutta kulta. Mitä? Eikö on täällä ruohoakin? No niin. Se backpack olisi kyllä ihan ehdoton. Joo. Haluan returnata surfaseen. Kiitos. It's getting late. Ei täällä mikään late. Tosin voisin kyllä organisoida vähän paremmin näitä minun jutski. Niin kuin esimerkiksi sitä, että tuota tortsia tälleen keskellä päivää kantaa. Tuota. Joo. Jatketaan ehdottomasti tuota. Regal shovel. No, tee semmonen. Wild. Edelleen täällä on kylmä. Okei. Okay. Teen nyt toistaiseksi näin. Ruveta syömään näitä. Ruoasta ei ole siis pulaa. Mutta. Silkistä on. Silkki on ainoa, mitä mä tarvitsin. Mä menen sinne luolaan uudelleen. Nyt mulla on tämä. Mulla on kiviäkin jonnin verran. Helikkari papurista. Mene sinä hittoon siitä kuleeksimasta. Samoin nämä riitsit. Mä en tarvi näitä mihinkään tuolla. Mulla on ruokaa ihan hyvin. Tänne. Push-hätti on tosi hyödyllinen. Ja. Vartaan mulla ei oo mitään aijaa. Joten... Jätetään kultaa tänne. Enkä jätä. Kultaa on mukaan. Voinko mä mennä yötä vasta sinne? Miksi en vois? Koko ajan tulee rohkeammaksi, mutta... En tiedä kostautuko se. Vaikea sanoa. Toivottavasti ei. No voi hevon kukkeli. Oikeesti, nää on täällä jo. Ja näitä on näin paljon. Bullshit. More content. Yes. Caves are work in progress. No toivottavasti se nyt ei hajoile tää. Maan päällä oli ihan hulluna noita... kärpäsiä. Täällä ei kyllä näy mitään. Joo. It's getting late. Nyt tulee tää vähän... Oh shit! Kyllä tummanen liikaa. Maailma. Noni.
Pääs näkyy. Tuota. Vähän tätä survivoria koko ajan. Pitää vaan hakata ihan hulluna kaikkea rojua. Tosin vois kyllä tietysti tehdä sen paremman tuota kirveen. Sen mä tajan tehdä seuraavaksi. Ai nyt mulla menee mielenterveys alas. No hyvä. Viime kerralla ei mennyt, nyt mennyt. Nice. En tiedä minkä takia. Go. Tää on hyvä, kun ei tiedä milloin tulee yö. Ei mitään havainta. 33 on jotain pineconeakin. Pitäisikö kenties istuttaa niitä? Joo. Jes, sit istutetaan näitä. Oh shit. Älä tuu niskaa. Voiko se tulla niskaa? No pakkohan se on kokeilla jossakin välissä. Oi! Vähän niinku, no ei se vielä minuun tappanut, plus minä sain Blue Gemin sieltä. Joten, jokes on you, viholliset. Okei. Nyt vanha kirves mäkeen tehdään uusi uljaampi. Ai niinku, mä en voi prototaivata nyt niitä, kun mä en oo science machine. No, sit tehdään paskoja kirveet. Jatkossakin. Täällä ei ole kylmä, meidän tarvi tuota. Milloinhan se yö tulee? Toi on todella epäkätevää, ettei tiedä milloin toi yö tulee. En mä tiedä sitten, onko tässä joku kello tai jotain, että voisi tsekkailla siitä. Voisi tietysti tehdä muuten lankun huikseen. Mielenterveyskin alkaa näköjään olemaan ihan suht mallalla. Mut miksi se menee alaspäin? Ihan epäreilua, että se vaan menee randomisti alaspäin. Kun siis mä oon niinku ihan täällä turvassa, noin mikä hätä. Ei. Mielenterveys vaan huijottaa alaspäin. That sucks. Ei se nyt vielä mitään low on. Höpötilöö. Mitäs noin jäljet? I can't do that. Se on ainakaan mielenkiintoista, kun tällä jätkällä on se toi tortsi tuolla taskussa ja sehän on hulmahtaa sit liekkiä. Kun sitä tarvii. Suht mielenkiintoista. Ai se oli niinku yö. Okei. Okay. Fine, whatever. Rapid Hutch, mikähän toi. Tehdäänpäs nyt. Pick light flower. Light bulbi, okei. Okay. Saanko mä näitä kärrotteja ottaa jätkät? Miks täällä kasvaa tai elää bunnyja täällä maan alla? Plus onko ne hirveän aggressiivisia? Ja mikset nyt ei yleensä ole ihan kauhean aggressiivisia, mutta en näistä peleistä tiedä. Toivottavasti ei vetä. Lightbulbi. Mikähän tämän lightbulbia käytti? Enpäs tiedä.
Se mietin, että on aika iso kuitenkin tää mesta täällä. Hullun laajat alueet kyllä. Big Farm. Okay. Joo, huomasin. That's not real carrot, niin kuin se sanoo tästä majasta. No shit. Meneekö tääkin joka kerta muuten kivi? Se on vähän semmonen kaksiteräinen miekka, että pitää käyttää kiviä, että saa kivi. Ei se mitään, täältä saa kultaakin jokaisesta. Että todellakin vaihan. Tää on hyvä vaihtokauppa. Varsinkin kun näin monta näitä. Hullut määrät flinttiä saa pitää. Ja kultaa. Tännehän sitä pitäisi niinku tulla melkein peli alussa itse asiassa tänne luolasta, jos tää on näin helppoa täällä pyöri. En tiedä sitten, että onko tää aina näin turvallista. Eihän tähän tarvi kuin lokkeja ja jotakin. Easy money. 33 kippejä. Sitten mulla on jotain jänniä kasveja. Sitten mulla on niitä lightbulbejakin, jotka on jostakin syystä näköjään kasveja. Oikeesti meneekö ne pilalle? Mitä hemmettiä? Ei hehkulamput mene pilalle. Tosin edelleenkään tän ei välttämättä oo ihan tosi tapahtumiin perustuva, mutta silti. Eikö se sitä tarkoita, että se niinku menee pilalle, kun se on vihreänä tos? Niin mä luulen. Mitä teet nyt, peli? Mä teen mitään. Don't do anything foolish. Mistäs tästä muuten pääsee pois tuota alakautta? Jos ja kun tässä tulee paniikki. Tästä hipsiä takaisin. Joo. Oh shit! Fucking balls. Tää jotta jotta tattipäätä täällä. Fuck you. Kyllä mä tuun teidän luokse, kun mä tarviin sitä silkkiä. Oh shit! Tuo oli ehkä tyhmin juttu ikinä. Fuck, I'm stupid. Hei. What? Oi! Oi oi! Hullut räpiitit hyökkää. Ai vitsi tuota nopeet. Oi hui hui, ja tölyä tehdään saatanaan kovaa. Ai, tässäkään on minun kohtalo kuolla tänne jäniksiin, perkele. Ootas, eli nyt mä en kerkeä tekemään tyyliin mitään. Yes, return to surface. I'll take it. Valoa. Tuosta. Fuck. Se on jo superpimme. Fuck. Oh my god, oli vähän lähellä lähteä henki. Yksi napsaus, niin se olisi ollut siinä. No niin, hei. Defend me. Fucking balls. Woo. Oikeesti. Hoho, en paremmin sanoa. Shit!
Vitsi. My god. Vähän hiljaiseksi vetää. Menin se tossa joutossa niin kuolla niihin jäniksiin oikeesti. Voinko mä mennä sinne uudelleen? Vai? Tulee sitä turpaa. Ja tuliko ne vaan yöllä? Vai onko ne siellä nyt, kun mä menen sinne? Sitäpä sietää. Hämbeitti. No, tällä alkaa mennä lujaa, kun tää alkaa näkee näitä näkyviä. Siis mitä mä olin tekemässä? Näitä. Kunnon pikakset. Joo, että tänne olla vesilintuunalle vanhoja. Joo. Otetaan tuosta, jos tarvitaan joskus paskoja pikaksi. Sitten täällä oli myös shovel, mutta eikö se ole kirveski? Luxury action. Oh yeah. Kultaset setit. Mut täällä marble suitti. Ui ui. But it will protect you. Tehdään hyvää tää marble. Mitäs marbleen tarvitaan? Nice. Sitä ei voi tehdä. Ei sitä pitää löytää jostakin. No voi paska. Kompassi! En mä tee kompassilla mitään. Muuten hyvä. Mullahan on se yksi paperis. Eikä mulla on noitakaan. Eikä hunajata. Paitsi jos mä menen mettämään niitä mehiläisiä turvaa. Miten hyvältä idealta se kuulostaa? Erittäin huonolta. Pitäisikö silti tehdä semmonen taktiikka? Ei ole ruokatarvikkeita. That sucks balls. Ja mun kivi hukkui. Onks täällä se kivi? Pikaakse. Näin. Missäs mun gemmit oli? Tossa keskellä. Yes. 3 gemmiä. Se tähän lämpöön vähän tuohon. Sinne jänis. Mun pitää ihan oikeesti tähän kohta pelkästään jäniksistä ruokaa. Kerkeiköhän mä sinne. Yes. Earmuffit kyllä menee rikki ihan kohta. Ja en tiedä, onko tää nyt ihan hirveä fiksua lähteä tonne seilaamaan keskellä yötä, mutta kun ei oo kuin yötä, niin minkäs teet? Jos olisi päivää, niin liikkuisin päivällä. Ruohokin on mennyt ihan typerät määrät. Mut 30 päivää, vähän siistiä. Kyllä se päivä sataa vielä nähdä, jos ei kuole johonkin random jäniksiin tai muuta. En tiedä, haluanko mä nyt pysähtyä kauheasti. Menee suht nopeasti tuo päivä kuitenkin tässä. Tikkuja. Voi kyllä menee aina tuohon rakentamiseen. Ai se nousee mukamassa noin paljon. Aha, moi pingvin. En tahdo häiritä teitä, mutta missä hemmetissä me on tuolla? Get your ass moving.
Polo, polo. Sä oot taas syönyt mun marjat, fuck you. Yö tulee alaspäin. Ja niin kuin näitä ei kannata syö, kun täällä olisi nyt näitä, siis voisi tehdä näitä farmeja, mutta... Eikö se silti olla vähän pahis ja kokeilla jotain? Okei, siellä ei ole mitään tähdellistä. Balls. Niin multa jää sinne alakertaan se minun toi helkkarin reppuki. Ei hyvä. Ei hyvä. That's not good. Pikkiä oli jossakin välissä yli, nyt niitä on liian vähän. Tää menee ihan yksi yhteen. Pystyks mä nyt vaan hyökkäämään ton kimppuun? Hei, fuckers. Kannattako ihan heti, kun työ tulee? Miksei kannattaa? Fuck you! Oh shit! Niitä on monta. Niitä on todella monta. Perkele. Okei. Okay. Tää oli ihan vitu tyhmä.